kamppailu, niin sanottu lepakkovuoro lähtee käyntiin näin. Ensimmäisellä PK-hallinnalla ja mielenkiintoista on nähdä tosiaan tuo asetelma. Syyskuun puolessa välissä, kun pelattiin tuolla Luonnon nurmella, niin PK oli aika lailla sellainen vastaanottava osapuoli, kuten tuossa Leppälahtikin haastattelussa totesi. Hyvin tulee kuitenkin Lehtimäki siinä tuplaamaan ja näin pääsee sitten PK näihin vastaiskuihin, joista se oli vaarallinen kyllä tuossa syyskuun puolen välin ottelussa. Musinga oikea ja laukaus on vihainen, mutta menee liiaksi keskelle. 28-vuotias maalivahti näppejää väliin, kuinka käy tällä kertaa. Pelataan takaa viistoon Tykkyläiselle, ei ole satu askeliin tuo pallo. Tykkylän uudemman kerran vasemmilla. Keskitys tulee sinne aivan takatolpalle, mutta tilanne on paitsio. Lippu on pystyssä tuolla. Kova-äänisestä ohjeistuksesta nyt tulee hyvännäköinen pallo taka-aluetta kohti. Ensarju viimeisenä päineen välissä. Ottaa siinä vielä PK-puolustukseen ja pallo Inalienin juoksuun. Kulmalippu tuntumaan. Boksin sisällä ollaan, oikean jalan keskitys tulee aluetta kohti. Vai voi pystyy PK-puolustus selvittämään. Jere Hiltusen laukaus ja viides kulma on tosi asia tähän ensimmäiseen jaksoon. Hyvä tekemistä. Ahtaaseen paikkaan hakee syöttöä. Jippo tässä välissä ja nyt olisi sitten Inalienillä valtavasti tilaa täällä oikealla laidalla. Näkeekö Kaheliin tätä? Kyllä lopulta näkee, mutta syöttö on heikko. Oho, siinä on käydä sitten Romi Nevalaiselle. Jere Hiltunen. Hieman seisahtuu peli hetkeksi. Tahvanainen boksin sisällä saa vasemmalla jalallaan vielä tuikattua ja Korkiakoski yllättyy sen verran tilanteesta, että siellä on jenkkihyökkääjä Wilsonin Inalien vielä viimeisenä jalkoineen välissä. Ja ehkä jopa vähän vie Tahvanaiselta tuo maali. Yhtä kaikki kotijoukkue saa palkinnon tuosta hyvästä jaksosta. Ja sitten 1-0 johtoon Wilsonin Inalien kymppipaidassa kauden neljäs maali. Nuutti Kaikkonen, nuori 18-vuotias maalivahti, saanut pelejä alle ja esiintynyt aivan hyvin. Kuten Sorsakin, maalivahteihin ei ole kyllä joensuulaisjoukkue tällä kaudella kaatunut. Ai hankala näköistä pelirakentelua nyt sitten vierailta. Inalien, saako jalkaa vapaaksi? Kyllä saa ja tällä sitten komealla tavalla tämän pelin 2-0. Jenkkihyökkäjä alkaa näyttämään nyt sitten tässä kauden loputtua niitä odotuksia ja potentiaalia, joka hänellä varmasti on. Kakkosessa JPK-paidassa pari vuotta sitten 20 maalia. Nyt kauden viides osuma ja onpaha komea tälli tuonne aivan ristikkoon. Tässä ei ole sitten Korkiakoskella kyllä paljon palaa. Kunhan ei suolaisi tuonne takanurkkaan, melkein lähtisin kokeilemaan, mutta onneksi ammattilaiset on asialla. Kyllähän sieltä matala pallo tulee. PK-puolustus kuitenkin ensimmäisenä välissä. Ahtaaksi käy. Erinomaisesti kuitenkin Joona Hiltunen tuon tilanteen selvittää. Tahvanaisen keskitys, Harju jatko päällä. Edelleen jää pallo elämään boksiin. Kaheliin vasemman jalan laukaus ja nyt on sitten 3-0 maali todella lähellä. Niin sanotusti omia vastaan pelaamassa, yksi maali hänen nimissä. Samalla tuo kolmas kulmanpotku ilmassa terävänpäineen välissä ja upea on tuo Jirko Sorsan torjunta. Pallo elää edelleen tuolla boksin sisällä. Jatkotilanne, josta Jippo saa purun aikaan, kun pallo ainakin hetkellisesti jää punaisesti haltuun. Lopputulos on kuitenkin se, että vierasjoukkue lähtee tästä omaan hyökkäykseensä. Jassin Adam erinomaisesti pelaa siinä. Kokenut Timo Tahvanainen ja saa pallon riiston aikaan. Nyt käyttää sitten Inalien tätä omaa nopeuttaan Nevalainen vaikeuksissa. Mitä keksii Inalien? Erinomainen syöttö vielä sinne Kettusta kohti. Vielä saa Kettunen jalkansa väliin, hakee kauden avausmaalia. No, jatketaan näillä sitten. Harjukin on siellä pelikuntoinen. Ja varoituksen jälkeen tosiaan, vaikka huoltokentälle tulee, Harju saa silloin peliä jatkaa. Tahvanainen, hyvä harhautus. Malttaa siirtää vielä Jere Hiltuselle. 3-0 erittäin lähellä. Hermon pallo vielä sinne aivan takanurkkaa kohti, mutta tippuu väärälle puolelle rimaa. 3-0 todella lähellä. Hieno on tuo Tahvanaisen pelaaminen kanssa tässä näin. Veto harhautus, sen jälkeen syöttö vielä parempaan paikkaan. Suomen toiseksi korkeammalla sarjatasolla. Tirkkoselta tiputus. Mäkinen jatkaa oikean kulmalippua kohti. Ja sen Adam ehtii täynnä. Pallo on ennen rajoja. Matala keskitys tulee sinne etualueelle, mutta hieman tuollainen silmät kiinni versio. Ei ollut menijöitä tuohon etualueelle. Ja aina sieltä kärjestä kautta keskikentältä puolustuksen apuna ja päineen välissä. Viran Jeng.
Tällä kertaa Mäkirinen pääsee vapaaksi, mutta sääntöjen vastaisesti työntää siinä hieman tupi Pasia selän puolelta. Aivan oikein Juusola tästä vapaan potkun viheltää ja lähellä alkaa olla se tosiasia, että Jippu tästä voiton nappaa. Neljäs lisäaikaminuutti käynnissä ja sitä ei tämän pidempään edetä. Riemukkaisiin merkkeihin päättyy Jipon taival ykkösessä kotiotteluiden osalta. Se voittaa 2-0 tämän kamppailun. Otteluhaamo Vincenin Inalien 22-vuotiaan hyökkäjä. Kauden neljäs ja kauden viides.